No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on suolutella tänään ja nyt tällä kertaa jättää Ratchet & Clank Tools of Destructionin läpi peluuta ja osa 19. Ja tosiaankin, niin kuin viime jakson lopussa sanoin, mutta sanotaan tämän videon alussa, eli tässä jaksossa tuun pelkästään keräämään kultapultteja ja etsimään näitä kartan puuttuvia Runo V-piirustuksia, puuttuvia niitä piirustuksia tullaan etsimään. Eli vain tässä jaksossa tullaan pelkästään etsimään kultapultteja ja noita Rhino-kartan osia. Eli ei haittaa, jos et jaksa tätä jaksoa katsoa, nimittäin me ei tulla tarinaa jatkamaan. Ja tosiaan meillä on täällä jonkun verran on näitä katsottavana. Yksi hyvä puoli on, että onneksi kun meillä tuli aikoinaan tehtiin nämä lentohommat, niin näistä mä sain kaikista nämä kultapultit. Siellä piti ampua semmoisia kimaltavia juttuja, eli täältä saatiin, ja sitten tuli tähti Sikermä Rakarin, täältä saatiin kultapultti, ja sitten oli, mikäköhän muuten muu oli yksi paikka, missä oli vielä lentohomma. Nyt en edes muista, ei ollut raika. Niin, oliko tämä asteroidireng? Ei tuli avaruusasema, joo. Joo, kuitenkin. Niin, lähdetään tässä jaksossa ja ehkä ensi jaksossa katsotaan kuinka pitkä tulee. Mä ehkä teen aika pitkä, jos me pelkästään näitä kerätään. Niin, kerätään kaikki, kunnes meillä ensi jaksossa tulee varmaan finaalijakso ehkä. Niin, tää Vastuun planeetta lompakseen rauniot täytyy kerätä tää. Tuolla vielä sitten nuo viimeiset osat ja katsotaan kerätäänkö me sitten vielä käy kokoamassa tuo itse Rhino sitten. Mutta aletaan käymään läpi näitä. Eli meillä globaalia planeetalta löytyy kyllä kaikki. Niin ensimmäinen meidän tämän päivän planeetta on Kortok-planeetta, Stratus City, ja sieltä yksi kultapultti, ja tuossa näkyy tuommoinen kartapalainen tummana. Että miksi mä sanon kartapalaiseksi? Rhino-piirustus kyllä puuttuu, niin mennään tänne Stratus Cityin ensimmäisenä. Kyllä, ja viimeksi oltiin täällä näin ja selvisi, missä että nuo meidän kotiplaneetalla nyt. Takioni on päässyt valloilleen. Oho, koitetaan tässä jaksossa. Tässä jaksossa tosiaan ajattelin, meillä ei ole mitään kiirettä tämän aiheen kanssa. Vähän kerron oikeastaan, mitä mulle kuuluu, ja sitten kerron viime vuodesta ja mitä tuleva vuosi tuo sisällään. Tästä mun on tehnyt mieli tehdä mun suolukanavalle ihan vlogiikin pitkästä aikaa, kun en ole sielläkään oikein puhunut, mitä mulle kuuluu sille oikeastaan, niin mä ajattelin, että tässä voisi samalla tätä pelata, sitä joku aihe pitää keksiä, että pultteja kerätessä, niin pitää olla hyvä olla oikeasti joku tämmönen aihe. Tai pitääkin olla. Ja itse mä taisin löytää nuo hohtavat paikat, olisiko nuo ne, missä on niitä, niin joissain noissa hohtavissa paikoissa on se kartanpalanen, olisiko näin. Elää sinä iske kiinni. Joo. Katsotaan, päästinkö me tässä liittää vapaasti. Mitä tässä jossain luki, että sai. Joo, saa kai täällä vapaasti liittää. Niin tuossa jossain luki, että tässä saisi vapaasti lennellä. Okei, meillä menee. Ui! No niin. Tässä on eka paikka, kyllä. Tää oli muistaakseni itse tarinassa. Tässähän lennettiin ohi silloin Clankillä. Tässä piti niistä renkaista. En muista, tultiinko ollenkaan. Nyt näitä saa vapaasti tässä paikassa. Leijuu. Nyt on hyvä aika kehittää myös meidän aseita. Meillä pitäisi olla. Onko meillä ne ihme Tsuhina? Ei, hetkinen, onko meillä pikavalinnat? Eikö meillä puuttuisi No. Missä meillä on? Joo, kyllä meillä puuttuu täältä tuo. Mun tekisi mieltä tehdä sitä hyvää järjestystä, mutta ei sillä nyt niin väli.
Tuohon vaikka tuo sitten ja... Joo, nyt meillä taitaa olla kaikki tarpeellinen veikkaus. En tiedä. Ihan samana on vähän sekaisin, mutta... Antaa olla. Nyt ei jaksa keskittyä siihen. Huu, näillä me ei oikein tehdä. Damage, milläs me tehdään teihin damage? Mistä teet verkkoihin? Mitä? Jaa. Aivan, joo, totta, ne on noin heikkoja tässä al... Ne... pelin alussa totta kai ne on vähän heikompia näviosta. Aina kun arvaa se Ryno-kartan pala, tai Ryno-osa voi ehkä olla tässä. No, mistä arvasi? Siis aina, no on yleensä aina, siis nuohan on laatikot, kun olee parasta se, että karttakaan ei kerro missä on, mutta yleensä kun tuossa kartassa joku tämmönen hohtava paikka niinku tääkin, niin se on niinku jossain näissä pakko, että ei se niinku, se ei voi olla missään paikassa, missä tota, ei niinku kartalla näkyisi mitään, se olisi ihan mahdotonta etsiä, mutta tota, käydäs tota, täällä. Tuolla täällä hohtaa joku paikka. Mä en ymmärrä mikä täällä. Mikä tossa muka on niin salaista tossa reunassa. En tiedä, me kuollaan melkein. Kartan mukaan tuossa ylhäällä on jotain. Jaa. No niin justis. Mä tossa tuolla oli ne arkut aikana muistaakseni. Mistä sain niitä kristalleja? Joo, no. Haamio, ja meillä on... Ei ku ei, meillä puuttuu yksi kultapultti. Mä menisin sanoa, että joo, lähetään tältä ekalta planeetalta. Sitten muistinkin vähän asioita. Asioita, jotka liittyy tähän. Kiitos. Tiri, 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 tiri. Siellä on vihollinen. Miksi tuossa on? Mitä? Mitä täällä tekee vihollinen? Aivan. Ne on vartio niinku reittiä tänne, mutta okei. Okay. Selvä. Pyy. Onks mä käynyt täällä koskaan? Miksi tuolla on toinen kultapultti? Mitä? Miksi mulla on ollut jo molemmat? Okei, nyt mä oon sekaisin. Muistaakseni siinä luki, että 1/2. Meillä olisi tältä sen verran. No en tiedä. Sama pahan tää kouluta koko paikka. Täällä on pakko käydä, kun täällä on tota... tuo arkku. Pakko käydä. Siis kattokaa. Nyt tosta kartasta taas hävisi se kultapultin näkyvyys. Se näyttää, että siinä ei ole ollenkaan. Mitä tää nyt sekoilee? Siis äsken näette, niin se näytti sen kultapultin paikan tossa. Vai liittyykö se siihen, kun mä olin tässä? Mitä? No mikäs siinä? Vaha! Se näytti tässä kohtaa sulle kultavuutta. Niinku mitä? Nyt mä olisin jonkun toisen hohtavan paikan. Voi hyvänen päivä. Päivä aika. Nyt meidän täytyy mennä takas. No ei se mitään. Meidän piti siihen puhaisen mennä. Joo, mä aloin puhumaan selostaa peliä. No mikäs siinä? Tosiaan, mitä mulle kuuluu tällä hetkellä? Erittäin hyvää. Kiitos kysymästä. Tänään oli vähän liukas keli, oli pyöräillä, niin vähän oli semmoinen ikävempi sitten, mutta siitä selvittiin ja
näillä jatketaan ja tälleen näin. Ei kai siinä. Sen ihmeempiä sitten ollut tota. Jos me liitetään nyt kotiin päin. Niin, joo, pyörällä tuli vähän pidempi kesti mennä töihin, kun oli liukasta sen verran, että me kuollaan, mutta ei haittaa. Niin. Silleen, että. Ja täältä asti. Joo. On se mukava. Joo, niin. Joo, ihan kiva oikeastaan kuulla, että mitä tuolla mulla oli niin kuin 2017. Mitä oli 2017? Se, mä aloin vasta 2017 viimeisenä päivänä sitä vuotta, niin mä ajattelin katsoa, että jaa, Instagramissa ihmisillä on kuvia semmoisia 9 parasta kohoa, niin kuvaa vuodelta 2017. Sitten mä aloin itsekin miettimään, ei hyvänä aika, että miten voimme palvella? Ei hyvänä aika, että 2017 oli mun elämässä niinku oikeesti tapahtuma rikkain vuosi. Tehostettu. Samaan aikaan kuin se oli niinku kaikista tapahtuma täyteesi vuosi. Siis monenkin asian takia siinä tapahtui just se yhdeksän asiaa, mutta se oikeasti oli niinku oikeasti oli tapahtuma täyteisin vuosi. Nyt on kortut planeetalta kaikki. Fastun leimenä. Vielä Voronin asteroidi. Se on kaikki. Joo. Mukov planeetalle, eli takia festareilta puuttuu vielä se yksi patsas. Ja kartan pala ja kaiken maailman juttuja. Mennään sinne. Koitetaan etsiä se vihdoinkin. Jos mä muistaisin, missä on. Niin. 2017. Mitä kaikkea tapahtui? Tammikuun toinen päivä 2017 mulla alkoi työharjoittelu. Alkoi, en sano yritystä, mutta kuitenkin työharjoittelu alkoi ja siinä se meni sitten, se oli neljä kuukautta melkein yhteensä kestävä työharjoittelu. Puolessa välissä työharjoittelu, ne oli sille, että hei, haluatko sä tulla töihin meille? Mä olin sille, okei, ja sitten ihan niinku vakkarisopimus oli 37 tuntia viikossa. Mä olin, okei. Sitten mä aloin miettimään, että haluanko mä jatkaa Prismassa, missä mä olin niin koulun ohella vai tuossa paikassa. Sitten mä aloin miettimään, että joo, ei siellä Prismassa. Mä en olisi saanut enempää niin tunteja. En olisi saanut oikeasti tuntimäärää. En olisi saanut niin paljon, että voisi elättää itsensä. Niin sitten mä ajattelin, että voi hyvänä, että kyllä täältä täytyy ottaa tätä chanssia. Oli hauska. Mä kirjoitin samana päivänä. Niin. Samana päivänä, näyttääkö tää muuta missä on se viimeinen, no en tiedä. Samana päivänä kirjoitin tuolta alle, missäköhän se mun viimeinen patsas oikeesti. Mua häiritsee ihan yllättömästi, mä en ymmärrä, voinko mä olla näin. Tyhjämiä jossain hukkunut, mutta viimeisenä päivänä, niin ei viimeisenä, siis siellä työharjoittelun puolessa välissä, niin mä samana päivänä kirjoitin työsopimuksen sinne, eli vakkarisopimuksen, ja samana päivänä kävin Prismassa itteni sanomassa irti. Mä tein vähän aikaa nimittäin kahta työtä samaan aikaan, se oli aika raskasta. Arvatkaa, oliko siinä vaiheessa semmonen olo, että arvaa tuntuuko oudolta sanoa itteensä. Mä niin niinku sinne Prismaan sanoin, että joo, mä sanoin itten irti. Siis se tunne oli kyllä oudo ikinä. Ja tässä vaiheessa elämää sanoi tolleen. No, ei kyllä kovin moni ole niinku varmaan päässyt sanomaan tolleen. Se oli erittäin hetki muutenkin, koska samana päivänä sanoin, tai kirjoitin sen sopimuksen sinne. Aivan näihin ei voi sähköverkkoa tietystikään käyttää. Kirjoitin sopimuksen sinne työharjoittelupaikkaan ja sitten se työharjoittelu loppui, sain sieltä ihan hyvät arvosanat ja työsopimuksella. Mä aloin siis sitten tienaamaan tavallaan puolessa. Harjoittelua, mitä ihmettä nää tekee. Ja niin aloin siinä sitten tienaamaan ja
Mitäs muuta? Niin, siinä sitten aloin. Se loppui sitten ja sitten mä tein 2 kuukautta suunnilleen, 2,5 töitä ennen armeijaa. Mulla oli ennen armeijaa alkoi, sain 2 viikkoa palkatonta kesälomaa. Mulla oli erittäin kiitollinen siitä, koska jonkinlaista lomaa kuitenkin tarvitsee ennen sitä. Sitten me puhuttiin työnantajan kanssa, että oo sitten vaan 1,5 vuotta, että tuu ennen joulua takaisin. Ja niin siinä sitten kävi, että mä tulin ennen joulua, mutta kuitenkin niin 2 viikkoa ennen sitä sain lomaa. Ai että, se oli kyllä niin kuin, sanotaanko, erittäin mukavaa se oli, niin kuin, koska se mitä me tehtiin, en tiedä tietääkö, kuinka moni on seurannut, kattonut jotain videoita tälle, mutta tosiaan me miksi en mä näe täällä mitään, anteeksi. Jaa, siellä on kultaputti. Niin. Aivan. Niin, 2 viikkoa ennen sitä todellinen tirkistysreikä. 2 viikkoa oli loma ennen sitä. Ja armeijaa. Niin, tosiaan. Se mitä siinä tuli tehtyä, mä käytiin Norjassa Bergenissä perheen kanssa. Siis, ai että se matka oli niin, Norja se oli niin kaunis. Se oli niinku niin kaunista, että itte tiedäkään. Se oli oikeesti niinku oma kokemuksensa. Se maisemat, just ne vuonot ja kaikki siis. Ai että, ja sitten kun me oltiin siinä, me tehtiin äidin kanssa semmonen retki, missä sisko ja isä meni vasta eläintarhaan, mutta tänne eläintarhaan akvaario paikkaan, joo. Niin, se oli sitten hauska. Kun mentiin semmoselle matkalle, siellä kuljettiin junalla, meillä oli koko päivä siinä semmonen retki oikein, missä saatiin junalla ja busseilla mennä, ja sitten oli semmonen vuonoajelu, missä mentiin pienellä veneellä, niin se tunne, kun me tultiin, mentiin bussille vuonoja pitkin, kun me tultiin sinne alas, mistä se semmoinen Unesco-kohde, semmoinen fjord, mä muistan mikä se paikan nimi oli, niin siellä kun alkoi semmoinen vuonoajelu, niin se oli minäpä katon vielä sen nimeen, mikä se oli tuo Flom, niin. Niin siellä kun oli alkamassa, tultiin bussista ulos, siellä, missä se mentiin veneeseen siellä, niin siellä kun astuttiin bussilla, se raikas ilma, mikä tuli, kun astuttiin ulos bussista. Se tunne, miten puhdasta se oli. Siis sitä ei voi kuvailla. Suomessa on jo puhdas ilma, mutta siellä Norjassa vasta. Sinne kun menisit samalla retkellä ja astuisit ulos, sitä tunnetta ei voi tuoda näin niin puheen välityksellä. Ja moni saattaa olla silleen, mitä sä tuolla menet. Tälleen näin, niin se on vaan semmonen, että sen täytyy itse oikeesti kokea. Niin, se oli kun astuttiin ulos, se raikas puhdas, se oli niin puhdas, että se tuntui keuhkoon, että mä olin silleen, mitä, onko maailmassa olemassa näin puhdasta ilmaa? Se oli niinku semmonen, se tunne, kun Se oli jotenkin niin. The fuck, ne ei päästä meitä takas. Okei. Nyt se viimeinen patsas jostain pitäisi vielä metsästä. Voi hyvän aika, ollaanko me näin? Ei me voi, nyt meidän pakko jostain se löytää. Me ollaan vaikka täällä loppuun jaksoon, kunnes mä löydän sen. Tai sit se on tuossa kartassa tuo ihme kuvakin tossa, mutta en mä usko. Ja miksi tuo näyttää taas tuolla, kun näyttää semmoista settiä tää kartta, että niin, se oli kyllä, se Norjan reissu oli toinen ainakin. Se eka oli se, että mä sain
työpaikan, vakiotyön. Se oli ensimmäinen asia tänä vuonna, Norja-reissu. Ja sitten kun mä tulin pois sieltä, no mä sitten olin vaan kotona lepäilin. Ja sitten armeija on toinen, mikä on ollut tänä vuonna suuri elämäntapahtuma. Norja, armeija, uusi työpaikka. Ja armeijassa se puolut tuli jouluksi kotiin. Ja just se, että armeijassa paljon uusia kavereita ja ystäviä tuli. Ja mitäs muuta? Mitäs muuta? No totta kai se, että aivan mä menisin täysin unohtaa. Mähän valmistuin tosiaan datanomiksi tuossa kesällä. Ai se on vaan tää. Ihme touhu. Niin. Se oli tosiaan sitten se, että valmistuin siinä sitten toukokuussa. Se oli jotenkin hieno, että saatiin meidän kaveriprojektit aina kävi tunnella, niin saatiin kaikki 4-5 saatiin aktiivisimmat koulunkävijät, ketkä käytiin päivittäin vaan koulussa käytännössä, niin oltiin tunneilla ja tehtiin ahkerasti totta kai hommia. Saatiin kaikki stipendit, niin se ei vaan lukenut miksi, mutta kuulemma ahkerasta opiskelusta sitten tuli. Ja sitten saatiin kaikki stipendit, niin se oli 150 euroa. Niin kuin voi huhu. Se oli hieno hetki mun valmistua, ja sitten kävin tuossa. Käytiin syömässä. Mulla tuli yksi tätikin, tuli Ruotsista. Isän sisko sitten halusi tulla juhlistaa sitä, niin se oli, se juhlistettiin, käytiin syömässä silleen, mä halusin itse juhlistaa sitä, se oli jotenkin mukava, sillä kaikki mummitukit molemmat ja setä oli, täti ja totta kai perhe ja tälle, niin joo, se oli erittäin, se oli mukava kyllä, että valmistui ja sitten mä valmistuin tänä vuonna, niin, eli valmistuin, sain työpaikan, armeija, paljon uusia kavereita ja tämmösiä tuli. Voi hei jumala. Onko mä näin tyhmä? Eikö mä mukaan... Mitä ihmettä? Näin helppo paikka. Joo. No. Onneksi me tutkittiin ympäristö. Mitä muuten tää on lopussa? Meillä on jotain tosi... Joku tarvike, mitä meiltä puuttuu vielä. Joku itemi meillä varmaan tällä radalla on. Katsotaan muuta, meillä on oikeesti... Joo, yksi tavara tossa ainakin pitäis puhuttu. Voi, mikä se on? Se on joku... Kenghet... Nyt ei kyllä tulis mieleen. Mutta joo. Ne on mitä niinku tänä vuonna sitten tapahtunut, että Ja armeija, no. Se on... Nähty ja koettu. Se on, sanotaan, että se on oma kokemuksessa. Eniten mikä ärsytti, niin sanoin, että opetettiin sillä, ettei sano hymyillä ja tälle. Mutta, joo. Se on, kannattaa kyllä käydä, jos on mahdollista. Se on semmoinen oma kokemus. Vähän kyllä varmaan ärsyttää. Saattaa vaikuttaa ärsyttää, mutta se kuuluu siihen. Niin, suosittelen kyllä. Suosittelen kyllä käymään. Täältä vähän herkkuja mukaan matkalle. Nam nam. Ja kato, samalla löyttiin Ryno. Täytyy myöntää, että uteliaisuus vaivaa. Millainen ase oli niin vaarallinen, että sen suunnitelmat on rivitty? Kaipa se pian selviää, vai mitä? Kyllä, Trokari. Kyllä, sieltä löytyy samalla se kartan palana. Aina se löytyy noin tämmöistä paikoista. Joo, kyllä se on samanlainen kokemus, kun kävi se Ouch. Norja kävi hengittämistä Norjan ilmastoa sillä vuonoilla
vuonoajelulla, kun alkoi siellä pienellä veneellä pari tuntia, kun se melkein kesti. Mä kuvasin sen koko ajan tuolla. Ei hyvän aika. Fail. Se oli melkein samanlainen kuin tuo. Samanlainen kokemus. Tai siis se Norja ilma oli vuonna ajelu oli samanlainen kokemus kuin joku armeija. Ei siis samanlainen, sanoisin, että ne on semmosia, että niitä ei voi niinku oikeesti, ei niitä videolta tai miltään niinku, että sä videolta voi sitä Norja ilmaa niinku hengittää, mutta tietysti se välittyy sit siitä. Mihin tässä olisi tarkoitus mennä? Tänne, kyllä. Niin, se oli kyllä. Ne on ollut 2017 oli niinku yksi tapahtuma täytymistä vuosista mulla itselläni. Että suosittelen kyllä joskus oikeasti keräilemisessä käymään Norjassa. Mä itse ainakin halusin joskus myöhemminkin käydä. Se kun ihmiset, se on joku suomalainen ajattelutapa, että joo, että se on kallis maa, mutta itse sanoisin, että ei se niinku mahdottoman kallis, se on joku mielikuva. Ennen ruoat loppujen lopuksi paljon kalliimpia kuin Suomessa, jos käyt ravintolla suunnilleen sama hinta. Tietyt asiat on tietysti, oli vähän silleen kallis, mutta ei se oikeasti ole. Se on siitä ehkä semmoinen suomalainen negatiivinen ajattelutapa ensimmäisenä, että joo, Norja on kallis maa, että sulla on ollut varmaan yksi kaveri, että sulla on varmaan ollut rahaa, kun sä oot sinne voinut lähteä. Joo, no se riippuu vähän itsestään, mutta toisaalta ymmärrän kyllä, koska suurin osa suomalaisista haluaa halpoihin maihin sitten mennä johonkin Turkki, mitä näitä on, näitä perus, en mä edes tiedä, mitkä on Viro, tämmöistä perushaloita, Ruotsi, risteily, kaikista tämmöistä halvimmatta. Mutta on suomalaisetkin. Se mikä myös oli siellä matkalla Norjassa, niin me ei missään niissä, kun me oltiin niillä vuonoilla niillä, niin me ei, siellä ei kuultu yhtäkään suomalaista. Siellä kaikista muista maista oli ihmisiä, mutta ei Suomesta. Siis ei kuultu yhtäkään suomalaista. Se oli semmonen, tuli vähän semmonen fiilis, että okei, selvä. Mutta toisaalta siinä oli matkan lisäksi se maksoi parisataa se. Eva, oliko se 100-200 se vuonoajelu itsessään? Että on se, että jos olet maksanut siitä, että menet Norjaan, sitten maksat siitä vielä, mutta se oli kyllä kannattava. Se oli niinku, mutta se oli semmoinen kaikista suosituin myös samalla ja se oli oikeasti hyvä se. Siitä olisi ollut halvempi versio, missä oli huonompi vene tälleen, mutta se oli täyteen buukattu, niin me ei päästy. Me sitten ajateltiin, että no kerran sitä täällä ollaan ja tälleen, niin miksei sitten samalla otat vähän mennä sitten, että kerran kun ollaan Norjassa. Aina mikä mua arvosti, mä en päässyt semmoiselle vaijerihissille korkealle vuorelle sillä Bergenissä itsessään, missä oltiin. Se oli semmoinen yksi, mikä itselle jäi sitten sille vähän ärsyttää. Mutta sitten seuraavaa kertaa varten. Kengät. Aina boostikengät. Ylennetty tutkijaksi. Taitopisteitä satelee. Nää on nää. Onko nämä boostikengät? Mä luulen. Nämä on semmoset, millä saa niin kuin vauhtia. Kyllä. Raketti, mutta tullaan kohta paljon kahdesta R2. Jees. Tämmönen boosti saa. Nämä on ihan kätevät. Niin. Se ärsytti, että semmonen yksi homma sille sitten jäi tekemään, mutta sitä mä koitin loppupäivä, mutta ei sitten oikein keretty, kun ei viimeisenä päivänäkään oikein sitten kerkenyt siinä enää, että meillä oli sieltä, että me tultiin aika muista mikä päivä, maanantai, miten monta päivää se oli, niinku maanantaina tultiin, se oli koko päivä meillä sillä aikaa, tiistai koko päivä, ja muistaakseni sitten keskiviikkona lähdettiin pois, joo niin taisi olla, meillä oli kaksi melkein aika lailla kokonaista päivää, että piti keskiviikkona alkaa lähteä pois sieltä.
Ja nyt meillä on... Ja eläkartta OMM muotoilla kultavultilassa. Kattokaa niinku oikeesti. No niin, nyt se taas... Nyt se näkyy tuolla ulkona kartasta. Joo, just. Kartta haluaa toimia tässä pelissä. Niin, niin. Se oli kyllä... Tapahtumatäytäinen vuosi 2017. Ja tsekaa taas. Taistelufestivaali. Kaikki löydetty ja helppo. Nyt mua vähän facepalmaa kyllä itsellekin, miten mä oon jäänyt näkemättä tuo Tachyonin patsas, mutta no. Onpahan sekin tehty. Nundak Bocci varusasema. Juu, onneksi on tehty. Onneksi näitä joitain niinku oikeasti etukäteen. Ja tämä momi, miten meillä ei täältä mitään tarttunut mukaan? Miten tuo on niin kuin mahdollista? Mä en itsekään ymmärrä. No okei, täältä käy kyllä mitään, mutta... Ja tuo Raikon Veihämme vähän kastevasta pelaattiin. Ei, nyt ei niinku... En ymmärrä, mutta joo. Lähdetään piraattien tykkohta Ardalis Planeetalle. Tästä on aikaa, kun tätä... Tää tuli taas silloin armeissa, kun tän pelasin. Siitä on aikaa. Tää on kestänyt... Mä aloitin tän keskellä armeijaa tämän läpipelun. Mähän heavy rainin kuvasin ennen ja sitten tän mä aloitin keskellä armeijaa. Oho, meillä on nyt puoli tuntia muutamassa planeetassa. Juu, mikäs siinä? Tuo meillä vähän kesti, koska piti tuo... Niin piti tuo taistelu kauhujen rataa käydä. Nyt en kyllä ymmärrä mitä täällä on. No, en mä vasta oo kerännyt niitä. Oi voi, piraatti. Ensi kosketus. Oi, ja ne on vielä eri paikoissa kaikki. Jaha. Näyttää erittäin hauskalta. No ei se mitään, ei se mitään. Aha! Mistä te ilmestytte? Pääsenkö mä tonne täältä? No en päässy. en päässy. Täytyy olla varmaan eri reitti. Mutta mikä? Täytyy varmaan heittää tohon jotain. Sano, että se on joku, mitä tohon heittää. Okei. No ei se tuokaan paljon auttanut. Joo, no niin, mä ymmärsin, miten mä pääsen tonne. Helppo. Voi minä. No ei näitä tullut silloin varmaan etittyä, kun tätä pelasi ihan psykoosissa. Mä voin sanoa, että armeijan lopussa mä olin niin poikki. Siis ihan hajonnut. Armeijassa sana hajottaa tulee tutuksi, eli kun sitä, kun ei vaan jaksa. Niin kuin alussa armeija mä olin ihan voimissani ja kaikki. Mutta sitten. Porukka ja kaikki muuttui, niin kyllä niin kuin lähti mullakin. Ei, tuo jaksaminen oli vähän semmoista, että ei niinku vai lomat meni siinä nukkuessa ja tai koitti nukkua ja levät. Niin. Oho. Aika enkä moista hommaa. Joo. Mitä niin sitten mun piti, se oli niinku viime vuosi oli viime 2017, mutta mitä niinku mitä suolla tapahtuu, tai mitä on niinku 2018 tällä hetkellä, tänään on 25.1. Apua. Mitä niinku tällä hetkellä on semmonen suolun... Mikä on niinku tämän hetken semmonen, mikä olisi niinku mulla suunnitelma. Tää on vähän ehkä ärsyttävää aikaa vielä, kun mitä tykkää on nämä kaikki reitit. Uudestaan, hei, mutta ei se haittaa.
Kertasopettajan Shardolin Rashashishas luolat. Niin, niin. Mitä on 2018? Mitä niinku tulee tänä vuonna silleen niinku tällä hetkellä niinku tiedossa vähän, mitä niinku tuleva vuosi tuo sisällään? Tällä hetkellä yksi semmonen, no isoin asia ehkä, mikä tulee vielä eniten aikaa, niin töitä tuun tekemään tällä hetkellä vakiotyöni, niin enkä todennäköisesti ole lähdössä sieltä varmaan mihinkään. Ajattelin, jos tekis töitä vähän aikaa. Niin. Tai tekis oikeesti töitä ja katsoo, haluuko sitten vielä opiskelemaan. Tällä hetkellä en ainakaan näe silleen tarvetta, enkä tiedä, onko mulla motivaatiota tai niinku semmoista kiinnostustakaan sitten. Niin, töitä tuun tekemään tällä hetkellä tänä vuonna pääasiassa, mikä tulee viemään sen 37 piste, mitä se oli se tarkka määrä. 37,5 tuntia on se vakiotyö semmonen monella. Eli suomeksi mennään sitä, että 8 tunnin työpäivä maanantaista perjantaihin mulla se on. On nuo työt sitten. Ja jossain täällä on aarre. Mutta miten mä pääsen tonne? Se on mysteeri itsessään, mistä te tulitte. Niin. Ah, sieltä tulitte. Miksi mä tota oon huomannut aikaisemmin? Joo. Niin, tulee sitten. Tää hitsiä mä teen. Nyt mulla joku ase lähti pois, mä en tiedä mikä. Vain tosi piraatit saa mennä. Joo, niin töitä. Niin, mä annan tästä perjantaihin 8 tuntia per päivä käytännössä töitä. Ja mulla menee vielä matkoihin. Matkoihin menee jonkun verran aikaa. Menee yleensä lähden jos mulla alkaa 7 esim, niin mä herään 5 ja lähden tuntia aikaisemmin, eli mulla on ne. Mulla ei ihan mene tuntia matkoihin, mutta mä lähden yleensä ajoissa. Just sä kelien takia. Tuohon ei maakra, mut pystyisikään. Justiinsa näitten kelien takia tälleen, niin mulla menee tuntivaraisia aikaa, joo. Sitten 8 tuntia töissä ja sitten vielä tunti suunnilleen kotiin saattaa mennä joskus, niin 10 tuntia poissa käytännössä kotoa aina sitten. Siihen menee suuri osa viikolla nuo päivistä sitten, mutta viikonloppuisin sitten vaihtelee nuo menot. Vaihtelee suuresti, että töitä ainakin 2018 täysillä ja kesälomaakin mulla taitaa olla 14 päivää jopa. Se oli vähän, tuli yllätyksenä ihan palkallista, että ihan makstaaksi. Se oli vähän semmoinen huhuh tunne. Jaa, mitäs muuta 2018? No, ainakin tällä hetkellä hyvä semmonen kuvausinto, että tällä hetkellä täällä sitten klänkki vedetään loppuun. Ja tai jostain syystä haluan näyttää, että mukaamassa tossa ei otettu kultaputtia. Okei, sekoile keskenäs. Ja sitten noin. Mitäs muuta? Niin. Niin. Tuun kuvaamaan tämän. Jack Dexter 3 tuun aika lailla aloittaa. Tahan vaikka tällä tehdä damagea, eikä tälläkään. Niin tehdään tällä. Skadam, se on kerralla pois pelistä. Upottakaa se seilori! Jaahas, tuo näyttää, että mun eessä olisi kultapultti. Ja niin tämän Jack 3 varmaan tuu aloittaa. Far Cry 5 tulee, hypeet siitä, ei vielä oo, mutta koitetaan saada
Se tulee tuossa maaliskuussa myöhästykuukaudella ja haittaa. Mä kerkeen checkkiä jonkun verran kuvailla. Sitten kun se tulee, siihen keskittään täysillä. Niin ei mitään rajaa siinä vaiheessa, kun se tulee. Koittaa sitä aina kuvalla. Aina kun kerkee. Ja... jaas. Ja mitä muita ehkä semmosia läpipyluta voisin, en vielä sano varmaksi, mutta Uncharted 2 esim. Katsotaan sitten Far Cryn jälkeen miten on. Siinä vaiheessa on kyllä varmaan kesä, menee aika kauan varmaan tuossa läpipylussa. Mitäs muuta? Se varasti kapulta! Tää on ketään tämmönen iskusyöksy. Mitäs muuta sitten? Näyttää, että kaksi kultamultia perässä. Mitä ihmettä tää on näyttää? Oi voi. Ai, että mä tykkään tästä. Nyt se näyttää, että ne on tuolla. Haa, hauskasti toimii tuo kartta. Ja mä kivasti keskeytän aina mun puheenaiheet. Mä oon taitava siinä, mä tiiän. Niin, Uncharted 2. Joku Ratchet & Clank mahdollisesti, en vielä osaa sanoa mikä olisi semmonen. Mikä olisi semmonen tuota. Ja niin, no siinä on tällä hetkellä vähän, katsotaan miten sitten. Mikä fiilis on myöhemmin, viime vuonna lopussa oikein, no armeijan takia ei sitten oikein vaan jaksanut. Katsotaan tämän vuoden fiilis. Ja sitten mitäs muuta tämä vuosi. Nice. Tänä vuonna tulee myös totta kai tuu jatkaa body combatia, body attackia. Se on yksi varma. Ryhmäliikuntaa siis ja niin, ne pääasiassa. Niitä tuun totta kai jaksamatta jaksaa sitten viikolla pidemmän päälle ja tälleen. Ja. Onko täällä... Kyllä, Rhino V-piirustus. Yeah. Kuten arvelin, Sinkin, Helsinkiin. Ja. Mitä muuta 2018? No tuun aika paljon, koitan nähdä kaikilla, niinku... Tää netissä on tavannut kavereita ja ylipäätään... Koitan tehdä kavereiden kanssa paljon. Nyt on mulla suuri osa niinku kaikki suunnilleen kavereista nyt on armeijasta tänä vuonna, kun mä oon 97, no 98, ne meni nyt. Meni tammikuussa talvella aamuja. Ei voi muuten sanoa hehe. Terveisiä sinne Kajaaniin tai Tikkakoskelle. Jos kukaan katsoo heistä. Ei ehkä. Mutta ei mulla muuta kuin aamuja. Muistakaa näin aina sanottava, kun joku menee armeijaan, se on semmonen. Ns joku perinne. Aina huudellaan aamuja. Ja. Tervetuloa ruostepeten piraattiturneelle! Pitäkää koukkunne ja puujalkanne laidan sisäpuolella! Vasemmalla puolellanne on kuuluisa mustatähden muiston radiokoodi, joka on rakennettu radiosotapallitista. Tarkoitan lainatuista tarpeista. Tornilla on nykyään ikioma radioshow. Oikealla vuorella näemme McGuffin vuoren, joka sai nimensä entisen kapumme Andromedan Julius McGuffin mukaan. Kiitos, hei. Tää on muuten vähän ärsyttävä ehkä siinä, kun täytyy käydä kaikki nää alusta. En oo sun ekalla kertaa varmaan, kun ei vaan silloin hoksanut. Niin joo, kaverit on sillä armeijassa suuri osa tällä hetkellä, että koitan silti aina nähdä, jos ne niinku haluaisi ja tälleen. Sitten lomilla. Paljon kavereita ja tälleen koitan mummolassa käydä tälleen paljon. Olla aktiivinen ja puhua monelle ihmiselle ja tutustuu siihen ihmisiin. Se on parasta mun mielestä puhua ihmisille ja tutustua siihen ihmisille on niinku parasta töissä ja sitten tuolla ylipäätänsä muuallakin, muissa someissa. Bravo, kuoma! Tuo!
Ja noin, se oli siinä. Tämä maailma, lähdetään kotiin. Mä lähden kotiin, mä lähden himaan. Ei enää itke, minkään ei mua määräävää pelikään. Mä lähden himaan. Himaan, intibiise, ne on sitten lopussa hauskoja. Siellä on monenlaisia semmosia, kannattaa ottaa armeijaa aikanaan kun menette, niin otatte sen hyvänä kokemuksena ja mietitte silleen, että se on kerran elämässä, niin sen takia kannattaa sitten, ei kannata ehkä negatiivisesti koittaa ajatella sitä. Se on vaan kerran elämässä, että ottakaa kerralla ilo irti, vaikka olkaa vuosi siellä. Jees, meillä on Ardalis nyt sitten nyt meillä on se Cerulean sektori kokonaan käytynä. Tuolla on kaikki kortoklanetilla kaikki. Fastunlle mennään viimeisessä jaksossa. Tai seuraa sitten näiden jaksojen jälkeen. Joo, meillä on tuo Mukoplaneetta on. Undaken, siellä on kaikki. Ardalisplaneetta kaikki. Sitten on Rakarin tähtisäkerma. Seuraava sektori Verdigris-sektori. Siellä ei ole kaikki. Rykaan vielä Bluetooth. Katsotaan missä kaikkella on. Iris Superten, joo, puuttuu kaikki tuolla ja tuolla on, joo, olisiko tarvetta, joo, tuolla puuttuu, tuolla ei. Vähän semmonen, että kannattaisiko tehdä vielä toinen jakso tästä, näistä keräilystä. Mietin, että vois sinänsä niin tuu näitä mahdottoman pitkiä jaksoja, saattaa olla lyhkäsempikin ensiksi. Joo, en mä kyllä tai 10 minuuttia näitä. Monta planeettaa meillä on? 1 2 3 4 No tavallaan 4, mutta kun noissa voi mennä, voi joissain mennä aikaa, mä en oo rykaan, täällä on niinku mitään ottanut, mitään etsinyt, niin sillä voi mennä aikaa kettyä, niin otetaan uuteen jaksoon. Ja joo. Ei mulla varmaan vuonna 2018 sitten muita tämänkin suuntaan. Ehkä uusi pyörä meinasin hankkia. Jonkun kunnon hyvän pyörän katsoa sitä sitten myöhemmin. Ja ei kai tässä muuta. Päivän kysymys kuuluu, mitä sinä aiot tehdä vuonna 2018? Toista. Mitä sinun suunnitelmisi kuuluu? Onko jotain suurta, joku matkaa tiedossa tai jotain muuta? Ja niin, kesällä me ehkä lähdetään käymään Ruotsissa. On kesäreissu, kesälomasuunnitelma. Kerro ihmisessä päivän kysymys siis. Mitä aiot tehdä vuonna 2018? Onko jonkinlaisia suunnitelmia tälle vuodelle? Kerro ihmisessä kommentteja. Ensi kerralla luvassa vielä yksi jakso, missä vain keräällään kultapultteja ja näitä runopalasia. Runokaavion palasia, ei karttapalasia. Joo. Ensi kerralla Verdix-sektorin rykan V-planeetalle etsimään kultapultteja näitä lisää. Ensi jaksossa vielä tehdään yksi jakso siitä. En halua ehkä tästä ihan tunnin jaksoa, niin joo. Ei mulla muuta. Muistakaa tykätä, jos pidätte kommentoida, jos asiat tilatkaan, niin tapahtuu ensimmäisenä. Ei muista katsoa kuvaukset, tärkeät linkit, muut tiedot, soittolistat. Kannattaa käydä katsoa mun kanavalta. Muutenkin suosittelen lämpimästi ja tälleen näin. Joo. Meillä oli suurusulu pelaaja. Seuraavan kerran lisää Ratchet & Clankia. Ja seuraavan kerran jatketaan tosiaan kultapulttien ja noiden runokaavioiden keräämisellä ensi jaksossa vielä. Jees. Morjesta, moi.